paitoja välissä. Kviste, joka torstaina sai mittariin 32 vuotta, joten onnittelut Kemin keisarille. Jokela laittaa ja siitä lähtee ensimmäinen laukaus. Jasper Juuti yhteen nollaan ja Juuti saa tänään näyttöpaikan näin kolmosen laidassa ja oikeastaan sitä läpimurto kautta nyt odotellaan, että onko vihdoin tämä se kausi, jolloin TPS kasvatti. Antti Suomela, joka laukoi jo aikaisemmin todella terävästi, lähtee seuraava laukaus. Jäs, isä pelattua Kiviojalle, sitten Suomela uudestaan ja Suomela 2-0. Nyt on kyllä Ossilla pahoja virheitä. Oiles katkoo nuo syötöt ja kyllä, viimeistelee myöskin tehokkaasti tällä hetkellä. Santeri Lindfors päätyy Heikki Iiskola takaisin. Tuomas Iiskola 6 vuotta erottaa Iiskolan veljekset kesken toisistaan. Sitten siihen väliin, oi että oli komea maali. Tuomas Iiskola viimeistelee aivan maalin vasempaan yläkulmaan. Niin, kun otettiin kiinni siitä, että se on sitä niin totaalidominointia se erän ala, kun välttämättä on ollut, mutta sitten kun Oilers on paikkoja saanut, niin he on nakuttanut aika hyvällä prosentilla. Iiskola kaventaa hieman laidasta. Kainulainen poikittain Iiskola, mutta ei aivan suoraan nyt pääse laukomaan Oilers. Näin helppoa se on, kun sen osaa. Justus Kainulainen 4-0. Oli kyllä todella laadukas laukaus. Se oli hyvä ylivoima, että saivat ton 52 sekuntia, minuutti 52 pidettyä ton saman nelikon. Käytännössä tuolla, niin siinä. Ei mikään yhden tempun poni missään nimessä. Ei, ja Luukkonen on ollut hyvä koulimaan näitä senttereitä muiden pelipaikkojen. Hienosti laittaa Lindfors 5-0, pystyyn pelataan ja ottaa rystyllä haltuun ja kämmeneltä sitten hyvä viimeistely, matala laukaus. Ja Saras ensimmäinen maali, ei nyt voi sanoa F-liigassa, mutta liigassa. Markkola uudestaan näppärästi pienessä tilassa ja laukaus Rasmus Kainulaiselta. Nyt sitten ottaa Wikstedin ikävästi. Nyt pitäisi kyllä peli melkein laittaa. No ei siinä sen ole vakavampaa onneksi ole. Veikkola päätyy Rasmus Kainulainen ja komea maali. Markus Markkola viimeistelee. Rasmus Kainulainen tarjoilee. Ja nyt on kyllä henkisesti aikamoista nöyrytystä vielä tuon äskeisen tilanteen jälkeen. Joo, meni kyllä itseltä ohi, että sattuko siinä tohinassa joku kyynärpää tai muu kasvoihin. Ensin näytti, että Wikstedt on jää siihen maahan, mutta kyllähän sitten nopeasti keräili kamppeensa. Nyt sitten Mikko Saarniolla pieni aivopieru, mutta tästä ei Oilers pääse rankaisemaan. Antti Wikstedt yli laidan, Iiskola lähtee kiertämään ja oi sentä vanhanaikaisella Tuomas Iiskola ja 0-7. Hieno yksilösuoritus hoksas tuon tilanteen. Itse on tietenkin niin tyly tuossa, että mulla aina osaa vanha-aikaisesta niin syyttävän sormi maalivahtiin. Kemiat toimivat ja kyllä siellä tiedetään, mitä siellä haetaan. Kvist saa pelattua Lauri Tiiralle pystyyn. Sitten Alatorvinen lähtee kanttaamaan ja kanttaa komeasti Olsin illan avausmaalin. Joona Alatorvinen liigauran toinen maali ja nyt oli kyllä komea laukaus etu yläkulmaan. Kyllä tämä ainakin Daniel Fischer ottelun kuuluttaja ottaa kaiken irti tästä. Kyllä minulle sympatiat on Danielia kohtaan. Hän elää siitä, että pääsee vähän hehkuttaa kyllä. Luomaan tunnelmaa. Niin pääsin nyt kuitenkin vähän aukaiseen äänijänteitä kyllä. Sitten. Ja pitkä ilta ollut odotella sitä ensimmäistä. Kainulainen katkoo ja jäi sentään, mikä laukaus lähtee tylyä. Kovin tylyä Niko Kvistiltä suoraan Kainulaisen lapaan. Ja 8-1 johtolukemat taululle. Pallolliset ratkaisut on tänään ollut vähän semmoisia huolimattomia, mutta on toki niin kuin tullut energisesti sitten. Toisaalta jos mietitään sitten, että mitä tämä joukkue tarvitsisi nimenomaan sellaista. Nyt maali edessä Talvitie aivan yksin. Markkola jakaa sinne maalin eteen. Ilari Talvitie tinttaa sisään 1-9.